Näin sitten tulee Jasu keskialueelle ja Niemelän hyvä taklaus. Ronkainen. Ja sitten tulee rangaistus. Tuleeko se tuosta Niemelän taklauksesta vai mistä se tulee? Päähän kohdistunut taklaus. Näin näyttää Jani Luomaaho. Mikko Niemelä jäähy penkille ja Tapparan toinen ylivoima on lähdössä käyntiin. Ei se sitten niin hyvä taklaus keskialueella ollut, kun se päähän kolahtaa. Tämän näkee Jani Luomaaho ja pistää miestä penkille. 1-12 ottelun toista erää pelaamatta. Tässä tilanne Jasu keskialueelta Niemelä rinnalle ja kyllä. Kyllähän se päähän nasahtaa. Mikko Niemelä, jonka uran ensimmäistä maalia aikoinaan metsästettiin. Selostamostakin aika kuumeisesti sitä seurantaa käytiin ja se oli ottelu numero 117. Kun Niemelä sitten vihdoin uransa ensimmäisen liigamaalin teki 3. päivä lokakuuta 2014 Lukkoa vastaan. Tappara teki siis ottelun avausmaalin tässä toisessa erässä ajassa 35-51 ylivoimalla Jani Lajusen. Maali ja tässä vielä tuo Niemelän tilanne uudestaan. Kyllä se käkättimeen kolahtaa tuo kyynärvarsi ja se on 2 plus 10 minuuttia.